Tämä tarina kertoo siitä, millaista mystiikkaa liittyy tuohon myyttiseen eläimeen, karhuun, joka vaeltelee meidänkin luonnossamme vielä omissa oloissaan. Kuvaamamme aika on aikaa, jolloin vielä taikuuksiin ja talismaneihin suhtauduttiin toisin kuin nykyään. Päähenkilömme Mitrei on yksin eläjä, erakko Suomen Salomailta. Hän viettää aikaansa pienessä savupirtissään aivan arkisesti, eikä kaipaile mitään, mikä viittaisi sivistykseen. Ei tiedä ukko vielä, mitä ohto tahtoo. Ei tunne poloinen ihmissuvun olento tarpeeksi riittejä, jotka liittyvät sielullisiin uskomuksiin. Törmäsipä vaan hän nyt kalloriittiin.